Moi ja tervetuloa seuraamaan Daily Vlogia. Nyt on lauantai ja mulla on vähän parempi olla nyt tänään. Hiukan vieläkin flunssa, mutta nyt ei ole näistä järkyttävää pääsärkyä ainakaan nyt just. Ja tänään on vähän semmonen get shit done päivä. Meillä odottaa tuolla tiskit, meidän pitää tehdä pihahommia, täytyy viedä roskia. Sitten mä tapaan Annikan tänään, me suunnitellaan Halloween-bileet, kun me pidetään. Ja sitten tänään mä menen viettää siskopäivää tavallaan, tai siskoviikonloppu. Mä menen siis äidillä yöksi Ellin kanssa olemaan ja vietetään siskoaikaa, katsotaan leffoja ja tälleen semmoista rauhallista. Ei oo ehditty pitkään aikaa kunnolla ole yhdessä, nyt me ollaan sit tänään illalla ja huomenna ja kuvataan videoita ja kaikkea kivaa. Nyt mä menen laittaa tiskivede. Ensimmäinen pihahomma, hyvästi kesäkurpitsa. Hän vähän kärsi noista yöpakkasista, mut vielä tuolla tommonen yksi puskenut. Pakko näyttää, vaikka aika random, mutta mun poikaista osti eilen vielä vessapaperia. Ja se osti tämmöstä Pirkka-vessapaperia, missä on tämmösiä niksipirkka-ohjeita. Siis tää on ihan loistava. Mä oon vienyt tähän kotoa. Mä laitan vaan vielä enemmän päälle, koska siellä on kylmä. Mulla on paha tapa, että kun pesee pyykkiin, niin sit mä ainakin käyn näitä oikeinpäin näitä vaatteita, mistä tarvitaan kääntää tässä vaiheessa. Mä menen ensin siis Annika kanssa Annikselle. Me suunnitellaan Halloween-bileitä. Ja sitten Elli tulee varmaan Annikselle, koska me tarvittiin sieltä vähän tarvikkeita, kun me tehdään Ellille semmonen Halloween-asu. Asuidea-video ja haetaan sieltä ehkä jotain ja sit äiti luo. Mulla on ollut tää makikarppi nyt niinku badina aika kauan. Tai itseasiassa tää makikarppi ei oo ollut, mut kuiteski. Hei, mulla puuttuu 2 kändiä, mä saan kyörädoksen. Niin jännittävää. Me aletaan nyt tekemään Halloween niinku Facebook-tapahtumaa, mihin me kutsutaan kaikki kaverit. Ja me lähdetään nyt tämmöisestä kansikuvan tekemisestä, aika vaikea homma. Meillä ei nyt ole sit erityisesti kummempaa inspiraatiolähdet. Kepeistä me vähän innostuttiin, pitäisi katsoa jotain. Jotain oksajuttuja. Oo, joo. Täysi kuin kajastaa oksien välistä. Joo. Me saatiin nyt suunniteltua Halloween-juhlat ja vähän ohjelmaa sinne ja ruokia ja tehtyä tapahtuma, kutsuttuu kaverit. Ja nyt mä lähden äidin luo yökylään. Mä en oo syönyt tänään vielä mitään, mutta kuin 2 porkkanaa aamupalaksi. Mä toivon, että äidin luona jotain ruokaa, mitä mä voisin lämmittää itselleni. Toivotaan, jos ei muuta, niin ainakin jotain leipää, koska tulee niin heikko olo. Syksy on niin kaunista aikaa. Jotenkin toi valokin on tommonen ihan sairaan pehmeä. Hello. Mä tulin tosiaan tän äidin luo. Ja ensimmäinen asia, mitä Elli tekee, laittaa ove kiinni ja tulee hengaa kaveriskaa huoneeseensa. Kiitos yökyläkutsusta. No oikeastaan mä vähän niinku itse ehkä kutsu itteni, mut silti. Vahva vatsassa on suvilo. Hänestä tulee äiti. Äiti? Joo, hän saa vauvasta. Tää on tää perus, mille äiti viettää aikaa. Itkeekö Hector taas? Kattoo vain elämää Jannika ja Kuto. Nyt Janni lukee mulle kirjan. Mikä kirja se on? Bambi. Ai, se on Bambi-kirja. Katos mikä nimi siellä lukee. Siellä lukee, Milla omistaa tämän kirjan. Se on ollut mun kirja, kun mä olin pieni. Me lähdetään Elli kanssa nyt kauppaan. Kello on 20:20 ja me aiotaan tehdä pizzaa. Todella harvinainen näky täällä rautatieaseman viereisessä sittarissa. Nyhtökauraa. Joo, eli tää kaupas leipien vieressä. Millalla loppuu kohta akku, mut mä nyt pöllein tän kameran ja vlogaan täällä. Kannattaa tulla tänne rautatieaseman läheisen
Oisit Marketin paras kauppa ikinä. Eks vaan, Milla? Me käytiin siis kaupassa hakemassa pizzatarvikkeita. Tehtiin pizzaa ja nyt se valmistuu. Me aletaan syömään. Elli pakottaa mut kattoo Madagaskar 2. Oikeesti siskot on välillä ihan mahdottomia. Mä lopetan tätä videon varmaan aika lailla tähän ja kiitos kun katsoit tänään, huomenna. Moikka!